Tästä lähteekin 24 tunnin matka kohti Bangkokia. Evan. Ette usko minkälaisen kikan justiin tein. Vittu, laitoin sormuksen sormeen ja juoksin tuosta taksista. Siellä on yli meikän Billion Stars Express 630. Linja-auto on myöhässä, toivottavasti ei liian paljon, koska tänään on todella tiukasti aikataulut. 12 pitää olla viimeistään Penangissa, siellä lähtee juna 2030 sitten rajalle. Rajalla pitää olla tiettyä aikaa, sen jälkeen pitää olla Hatjaissa, Thaimaan puolella tiettyä aikaa tehtiin junaa. Ja monta vaihtoa, ei se ole vasta kuin 2 minuuttia myöhässä tällä hetkellä, tuskin tässä mitään hätä. Tämä homma menee melko mielenkiintoiseksi. Jos tämä bussi on vielä 20 minuuttia myöhässä tämän jälkeen, niin meneihin ekaan junaan, joka lähtee 12.20. Sitten ei varmaan saa myös junaa tälle päivää tuota Bangkokkiin. En tiedä. Katsotaan miten tämä nyt menee. Tämä on melko mielenkiintoista. Siellä on Penang. No niin, sitten ollaankin Penangissa. Täällä oli eka tarkoitus mulla tulla pariksi päivää ihan katsomaan tämän mestä, mutta on vähän kuitenkin semmonen hinku tuonne Bangkokkiin nyt, niin lähdetään suoraan jatkaa tästä matkaa. Mulla on tossa 30 minuuttia aikaa tuohon junaan ehtiä, mutta asema on tuossa vieressä, joten aika hyvin meni loppupeleissä tämä vaihto. Sitten saavuttiinkin Badang Bazaariin. Odotapas hetki. No niin. Ollaan tosiaan täällä Badang Bazaarissa. Tässä on hyvä tämä tie tästä asemalta, niin se johtaa siihen tuohon rajatarkastukseen. Tuolla on heti asemalla on hirveästi jätkiä huutelemassa, että 10 ringettä, niin vie moottoripyörällä ja kaikki koittaa saada kyytiin. Mikä tää on 300 metrin matka siis kävellä tuonne. Yrittävät totta kai saada, mutta kun meikä tietää tämän paikan, meikä teki tämän reissun viimeksi jo. Nyt ollaan Malesian puolella. Nyt ei tässä mitään ihana rauhallista. No okay, oli tässä nyt ehkä 500 metriä, mutta joo. Pelatkaa, että nämä tyypit koittaa pyytää 10 ringettejä siitä, mikä puolentoista tunnin juna Butterworthista Badang Bazaariin, niin oli 10 ringettejä, niin sitten moottoripyörä taksista koittaa. No siinähän näitä typeriä menee just. Joo, siellä ne menee vaan. Mutta en minä kato, kun meikä on semmonen matkamies, että mä en näihin paikallisiin huijauksiin mene. Tapa painavaa reppua. Mä menin väärään suuntaan. Mä kyllä kumman. Mikä siinä on, että ei pysty olla viittoja täällä? Suuntaviittoja. Kumma homma. Paikalliset kyllä. Mä koittaa huijata täällä. No olipa kerrassaan ystävällinen taksikuski. Sanoi, että en tarvitse taksia, niin se, että ei kun hyppää kyytiin, että ei ilmaiseksi. Ajoo melko matkan loppuunsa tähän asti. Koitin mä tarjota sille rahaa, mutta se sanoi, että ei ota. Ystävällinen mies. Ja sitten laitetaan kamera kiinni. Siihen läpsäti leima, että ollaan semmosessa harmaalla alueella. Limbo zone. Ei olla Malesian puolella eikä olla Thaimaan puolella, vaan ollaan kahden rajan välissä. Seuraavaksi 800 metriä tuohon Thai-rajalle. Suoraa tietä, helppo kävelle. Ei ongelmaa puljalle ritarille. Tultiin tänne. Going to Hatyai. How much would it be to Hatyai? On Badang Bazaarissa täällä Taikkulan puolella. Tästä on vähän mielenkiintoinen tästä saattoa kyyti tuonne Hatyaihin. Niin. Mulla on pelkästään ringettejä, eli Malesian valuuttaa. Ja tässä ei oikein mitään, mistä saisi vaihdettua bateiksi. Ei täällä oikein kukaan hirveästi enkkua puhu sille, niin on ihan vaikea. Tästä tietääkseni lähtee tää bussimäki. Nyt koittaa siihen hyvää tien maksaa ringeteillä. Katsotaan miten menee. Eihän tästä tunnu tulevan nyt oikein hevon helle. Mut loppia. En mä tiedä, mä lähettiin tuosta pankkiautomaattia jostain ja katsotaan mitä sitten. Tää vähän kyseenalaista. Mikä se siellä? No ei auta muuta kuin lähteä tuonne moottoripyörän
taksin kyytiin. Täällä sitä on vettä ja me käy vähän pituttaa. Joutuu tommosella paskalla mennä, mutta ei tässä ole oikein muuta mahdollisuutta. Mutta meikä ei tänään taksipäiväksi tuonne junaan. Ei kasi, lähdetään sitten tuonne hemmettiin. No niin, ja sit ollaankin täällä Hatjaissa ja alkaa väsy painaa päälle jo aika paljon. Mutta ei kai siinä, kunhan tonne junaan pääsee, niin siellä ehtii sitten nukkua. Niin tässä on ihan hyvin aikaa, mulla on nyt shoppailla. Mä käyn tuossa vähän kännykkäliittymän käy hakee sitten sapkaamassa. Voi olla hyvinkin, että meikä joutuu jäädä tänne yöksi tänne Hätiäihin. Mulla kännykkä meni ilmeisesti rikki. Ei toimi, en saanut nettiä toimimaan ja ei oo mitään mahdollisuutta oikein. Viimeisin juna lähtee 20 minuutin päästä ja koitan siihen kerätä nyt. Katsotaan miten tää homma taas menee. Onhan tää melkoista. Huhvitu huhvu. 5 minuuttia junaan lähtöön. Tuossa on juna. Katsotaan. Ei vittu, kattokaa tuot. Siinä se sit menee. Pitäisköhän juosta kyytiin niinku vanhassa kun Intialehvossa. Ei oo jumaa mahdollista, mitä vittu. Nyt oli kyllä iso farsi. Huhhuh. Ihan. Ei. Vittu mikä homma, huhhuh. No, ei kai siinä, lähetään zoomailemaan. Nyt ei kyllä jaksanut yhtään etsiä miten. Mulla ei kännykössä saa akkua. Otin vaan siis lähimmän huoneen mitä tosta löytyi. 20 €. Ihan perus, ei kai tässä. Kyllähän me täällä nyt pärjää. Odotellaan huomiseen ja jatketaan sitten paremmin mielin niin. Eipä siinä, minä lähden suihkun kautta syömään ja sitten lepäämään. Hyvästi. Hei, ritari. Kuka sä oot? Olen esi-isäsi, ritari Yrjänä. Yrjänä? Sormuksesi henki. Ilkeä noita telkäsi minut sormukseensi tuhansia vuosia sitten, kun en nainut häntä. Olen siitä lähtien auttanut mahtavia miehiä suorittamaan mahtavia tekoja. Tahtoani vastaan. Viimeisin sormuksen haltija, Urho Kalevi Kekkonen, hukkasi minut Malesian ryyppyreissullaan vuonna 1976 ja siitä asti lojuin katuojassa. Mutta kohtalo on puuttunut peliin ja sinä, uljas ritari, löysit sormuksen. Sinun on tuhottava sormus, jotta pääsin vapaaksi ja vihdoin lepäämään ikuista unta. Mikään tavallinen sormus. Vain lapsuuden kodistasi Kajanista löytyy tarpeeksi kuuma harvian kiuas, joka lohikäärmeen liekin tavoin tämän sormuksen voi tuhota. Tulen olemaan tukenasi matkalla tähän koitokseen, mutta sillä välin käydäänkö tirkistelemässä isää tyttöjä? Joo, käy vaan. On kulunut kauan aikaa, että olen nähnyt kauniita naisia virtsaamassa. Hei, mutta siihen asti kun sinulla tämä sormus on, saat sillä 15% alennusta Naikin tarkkareista, jos käytät koodia RITARI. Hasta la vista, amigo! Menen takaisin sormukseesi. Onnea matkaan! Sormus. Suore. Oh.